Pää ja niska ohjaavat liikkeen suuntaamista ja vaikuttavat siten koordinaatiokykyymme. Ylä- ja keskiniska kuormittuvat kypärän käytön ja laitteen sekä maskin aiheuttaman lisäkuorman vuoksi. Hyvä liikehallinta, lihaskestävyys ja liikkuvuus edistävät niskan hyvinvointia ja ennaltaehkäisevät kiputiloja. Asetu nelinkontin lattialle ja hae tukeva asento yläselkään punnertamalla kevyesti lapoja kohti kattoa. Pidä tämä asento koko liikkeen ajan. Ota itsellesi kiintopiste lattiasta ja pidä katse siinä liikkeen ajan. Katsekontakti määrittää liikeradan laajuuden. Tee pientä nyökkäysliikettä katse kiintopisteessä ylös ja alas sekä molemmille sivuille. Lopuksi voit luopua kiintopisteestä ja tehdä nyökkäysliikettä koko liikeradalla vastaavilla toistomäärillä kuin edellisiä liikkeitä. Liikkuvuuden lisäksi tarvitaan myös vastusharjoittelua. Aseta vastuskuminauha takaraivon tuntumaan ja pyri pitämään niska keskiasennossa siten, että työnnät takaraivoa vasten kuminauhaa ja leuka työntyy hiukan rintaa kohti. Rentouta niska jännityksestä ja jousta kevyesti alas. Toista työntämällä takaraivoa ylös.